Tässä on päivässä. No mitäpä laitetaan? No tää lamaakin kohtelu on aika kalttoa tätä minunkin bisnestä. No, ihmiset valittaa, että kun ei oo rahaa oikein mitään ostun. No, oikein ihmetyttä, että mitenkäs tää sitten siihen kaljaan riittää rahaa. Vaikka ei ole minna oo rahaa, niin kyllä kaljaa pitää silti saada. No, onkaan se nyt minun kannalta ihan hyvä juttu se. Joo, lähellään suoraan. Morjens.
pöllykkätä sinullekin.